On suorastaan käsittämätöntä, kuinka onnellinen ihminen saattaa olla edes yhden kerran elämänsä aikana. No niin. Ja tämä pikku Elmo sitten, missäs vaiheessa hänet päätettiin? Pitääkö tässä siitäkin kertoa? Totuuden nimessä veikkaan minä nyt, että seuraavan puheenvuoron aikana koko Suomen kansa tulee olemaan yhtenä värähtämättömänä korvana. Elmo sanoi silloin, että nyt on juuri sellainen ilma. Ikään kuin joku koko maailmalle yhdentekevä. Lähes vainaa mummu menisi kosteaan kanalaan. Valitsisi raihnaan siivekkään. Panisi sen kainaloonsa. Ottaisi joskus ukoneläissä tahkotun kirveen. Ja liikkuisi sitten kuin mikäli tuonpuoleinen ilmiö. Mökin perinteellisiä veritöitä palvelleen kannon ääreen. Niin Elmo sanoi uneksiva ilme kasvoillaan. Jossakin syvällä hänen sisällään pulppusi runollinen lähde. Ja niin hän tuuppasi minut kainalniemeläiseen pahnakasaan. Ja tuskin olimme ehtineet huippuun, kun jo ensimmäiset lokakuun loppuiset sadepisarat loiskuivat päällemme. Ikään kuin matala taivas olisi ollut maakellarin vetinen lattia, jolla talsii kielloista huolimatta alituisesti keskenkasvuisia ja pikkurikollisuuteen taipuvaisia pojan nulkkeja. Näin siinä kävi. Ja Elmo toinen syntyi sitten keskellä kesää. Elmo itse oli silloin. En minä jaksa muistaa missä. Tuli tuosta pienestä Elmosta sitten mitä tahansa, niin onnellisempaa minä hänestä toivon kuin isästä. Tuskasta tuo alkoi puhua ja sitä tuokaa hauttoo tälläkin hetkellä jossakin yksinään. Ei Alina sinunkaan osasi niitä helpompia ole. Ei ole. Omituisesti sitä vain jaksaa säilyttää rakkautensa. Vuosi vuodelta, kuukausi kuukaudelta. Viikko viikolta, päivä päivältä. Hetki hetkeltäkin. No niin, ja mennäänpä eteenpäin. Me täällä yritämme luoda jonkinlaista kuvaa Elmosta kaikkien aikojen suurimpana urheilijana.